jos nyt pysyy. Aika silleen nopea. Silleen niin. Mikä huono pyro? Joo. Sää sitä. Kyllä sitä täytyy itse säätää tossa tikkumies. Se on vaan semmonen. Jumalauta, menee sääräks. Mä voisin tyttää, mutta joo, sä voit sitten tulla ajamaan, jos mä sytytän, niin sä ajat paikka. Nyt tehdään hokkaa ja varmaan avasin sen vaan liian aikaisin. Syytti varmaan. Sitten annat se kuva sinne. Näin mitä.